Moi! Olen Oona Ojanperä ja kerron teille sosiaalityöntekijöiden näkemyksiä moniammatillisesta kirjaamisesta. Tutkielmastani käy ilmi, että selkeitä sääntöjä tai yhtenäisiä käytäntöjä moniammatilliselle kirjaamiselle ei sosiaalityössä ollut, vaan sosiaalityöntekijät laativat niitä vaihtelevasti ja eri tavoin. Usein moniammatillisen kirjaamisen käytäntöjä ei ollut työyhteisössä lainkaan. Nämä epäselvät ja puuttuvat käytännöt vaikuttivat sosiaalityöntekijöiden asenteisiin moniammatillista kirjaamista kohtaan, ja sitä saatettiin pitää hankalana tai jopa vältellä. Tutkielmani perusteella moniammatillisen kirjaamisen keskeinen tavoite on edistää sitä, että asiakas saa tarpeenmukaisia palveluita oikeaan aikaan. Tavoite voitaisiin saavuttaa tiedonsiirron, yhteisen tiedonmuodostuksen ja moniammatillisten kirjaamiskäytäntöjen avulla. Tutkielman perusteella yhteisten käytäntöjen kehittäminen veisi moniammatillista kirjaamista eteenpäin. Näen, että uudet hyvinvointialueet ovat mahdollisuus luoda sosiaalipalveluihin sellaisia rakenteita, jotka tukevat kirjausten laatimista moniammatillisesti. Graduni aineisto on kerätty Kansakoulu 3 kirjaamisvalmennuksen osallistuneiden sosiaalityöntekijöiden tehtävävastauksista. Tutustu graduun tarkemmin alla olevasta osoitteesta.